No niin, meikäläisen on päiväpuuron syönti menossa tässä justi. Kovaa pyyti ja päiväpuuron syönti. Menossa kovasti tässä ja... juustolla. Tämmössä joo, paska haisee kauheasti. Mä en käy sitä pierrettää ja paska haisee, vaan en tiedä miksi, mutta Ei keskitytä siihen, vaan keskitytään tähän videoon vaan. Mut joo. Jätetään toi niin sanottuna jätetään puuron syöti hetkeksi tähän väliin, niin tänne oli luikahtanut, ovikello soi, ja tänne oli tullut tällainen iso, tämmönen pahvilaatikko oli tullut, tässä lukee, että avaa videolla. Avaan tän äkkiä videolla, ja pitää avata tää. Mut tähän oli tehty, laitettu tällaista tuota roudan, ei teippi, tässä oli laitettu tätä teippiä tähän aika lailla tätä. Teippiä. Tähän oli laitettu runsaasti tätä maalariteippiä tähän pintaan, niin että... Niin mä avaan tästä nyt nopeasti tämän pahvilaatikon tästä vaan. Tästä vaan pahvilaatikko auki sitten. Näin. Näin sahataan pahvilaatikko auki tästä nopeesti. Ihan tästä brutaalisti vaan pahvilaatikko auki. Näin, brutaalisti vaan pahvilaatikko auki ja sillä mennään sitten. Noin se aukee pahvilaatikkoon. Mä vaan brutaalisti pistän pahvilaatikon ihan mutkille, niin sillä mennään sitten nopeasti tähän. Mitäs täältä nyt tuli? Täällä on tämmösiä tamperelaislehtiä, suojalehtiä. Ja sitten täällä on banaania, täällä on banaania. Makaronia. Valkoisia melissan suodatinpusseja. Suklaa, patukka. Ranskalainen sipulikeitto. Täällä on joku. Luo videolla kirje. Saija pitää lukea videolla Heinilokaksi, miten sinulla menee tänään. Meillä Hyvinkään fanella menee hyvin. Olemme nähneet lahjoituksen, joka ovat 0-5. Toivottavasti tämä meiltä saatu ovat edes 2-5. Totta kai tämä on ihan hyvä. Joo. Sitten ne kysyy kysymyksiä tässä. Mutta kysymykset, mitä tässä kysymyksiä tässä oli, niin kysymykset tulevat sitten sinne Niilo 22 vastaa kysymyksiin sitten loppujen lopuksi. Ne ei tule tällä kanavalla ei tule kysymyksiä, kun tämä kanava ei ole kysymyksiin, vaan tämä kanava ei ole tarkoitettu kysymyksiin ja vastaamiseen. Niin erillinen kanava, missä vastaillaan vain, siinä vastaillaan vain kysymyksiin edellisellä toisella kanavalla. Se on pelkästään sitä varten kysymyksiin vastaamiskanavan erikseen. Tämä on
videoita varten, ei, jos mä vastailisin kysymyksiin, niin mä en kerkeisi mitään muuta tekee meikäläisen kanavalla kuin vastaamaan kysymyksiin. Niin vastaillaan sitä kysymyksiin sitten siellä toisella kanavalla sen takia, kun sitten tämän videokanavan idea menee siinä, että vastaillaan kysymyksiin, niin pitää olla erillinen kanava, missä vastaillaan ne kysymykset sitten, että siihen ei keskitytä mitään muuta kuin niihin kysymyksiin. Niin sen takia pitää olla erillinen kanava sen takia, kun siitä ei tule mitään, että ne ei voi laittaa samaan sanavalle kanavalle kaikkia. Siitä ei tule yhtään mitään, kun tässä ei kuulu olla. Ja tämän videokanavan tarkoitus ei ollut alun perinkään vastailla mihinkään kysymyksiin, vaan sitten tehtiin edellinen kanava sitä varten. Ekstran tomaattia. Toinen pussi makaronia. Keksiä, ihan jees. Tämmönen joku, mitähän nääkin on tommoset. Oi, tätä mulle ei ookka. Hitsi, tästä on vähän kulmat rytyssä, mutta menee kyllä. Kulma on vähän rytyssä tosta. Mutta tätä mulle ei ookka. Ai, tää on tuore tapaus. Kyllä nämä tuoreetkin on ihan jees. Tää on se numero 7, 2021, niin menee. Tex Willer! Ihan jees, Tex Willeri kyllä lämmittää sydäntä, kun mä katon Tex Willeriä, niin kyllä on kyllä huikee Tex Willeri. Ai että. Tex Willeri. Oi, kun on hyvä. Ennen Guatemalan tapahtumaa. Karibian merellä, Guban lounaisrannikolla. Mahtaako myrsky iskeä kapteeni? Dolores kestää hyvin merenkäyntiä, herra kuvernööri, mutta edessä voi olla melkoinen pyörrytys. Ei kovin rauhoittavaa kuulla. Tähän vuoden aikaan myrskyjä esiintyy usein me suuntaamme Maukranin suojaan, jos tilanne kehittyy voimakkaaksi. Että mitä? Silloinhan paluumatka viivästyy useita päiviä. Parempi niin kuin joutua Kalajoen ruuaksi. Kanan ruoksi, Ivan Amigo. Näin. Sellaista tekstiä, Amigos. In the Tex Willer, in the merenkävijä. Ihan jees. Ja sitten täällä oli sokerina pohjalla, täällä oli vielä. Kuunnelkaa nyt. On kova kuin kivi, tää on kova kuin kivi, tai kova kuin tiiliskivi. Kultakatrin on tumma paahtou. Kahvia aina tarvitaan. Tässä on kyllä, tässä oli lahjoituspaketin parhaimmistoa. Tex Willeri ja kahvi, niillä pärjää. Joo, ja muutkin oli ihan jees lahjoitukset, nämä muutkin täällä. Oli vielä, sitten täällä oli vielä tämmönen kasvishernekeitto plus sitten tämmönen, mikä tää on? Keijo! Mikä hiton keijo tämmönen? En mä tämmösiä juo. Kontulan oluttehdas Keijo. 0% Keijo. Tää on juotava laaker. Tää on 0% kalja. 0% Keijo kalja. Mutta mä en tämmösiä 0%siakaan juo, mutta ikinä en oo tällaista tavannut tällaista Keijoa, mutta kylmä tää on kuin taivas, mutta ei se mitään. Katsotaan minkälainen. En tiedä sitten, onko se mistä katosi. Ja sitten olisi tämmönen. En tiedä yhtään, mikä tää on sitten. Mikä? Bublefan. Onks tää mikä? What? Mikä? Tää on kolmenvuotiaille saippu... Tää on saippuakuplajuttu. Kolmenvuotiaille saippua... Tossa lukee kolmenvuotiaille saippuakuplajuttu. Semmosia.
isossa paketissa tuli tällä kertaa. Eli muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin syödään puuro loppuun ja näin se vaan menee. Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Ja käsidesiä käyttöön.